Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Lähtöön Haparo ja Laukkaa lopulta 6. Varoitus. 1. Vilviiri kärkeen. 2. Ukkosen Jymy on sen tuntumassa. 3. 4. Arteen etsiä sen nyt johtavan rinnalle. 7. Carmen Niina ja kiertämään 3. ensimmäisessä kaarteessa. 3. Adventure tulee toista rataa seuraavana ja nyt 4. Arteen etsiä pääsee puikkaamaan johtavan kantaan. 3. sisällä 5. Ahon taika. 3/7 Carmen Niina hakemaan paikkaa toisen radan letkan veturina ja pääsee sinne, kun mennään ensimmäistä kertaa takasuoralle. Näin 2 Ukkosen Jymy toisessa ulkona. 3 Adventure 3. ulkona, 4. ulkona 8 Tuiskuta, 5. ulkona suosikki 11 Siporin Santtu. Takasuoraan mennään ja avauspuolikassa se ravataan aikaan 33,5. 3. lähdössä on matkaa maaliin 1,5 kierrosta, sisärata etenee 40. Tuli piippu ja pääporukkaan hiljalleen myöskin mukaan numero 6 Varoitus. 1400 metriä matkaa maaliin ja 1 Vilviri jatkaa kärjessä. 7 Carmen Niina on puolittain johtava rinnalla, 2. pari 4 Arteen etsiä, 2 Ukkosen Jymy, 3. parissa 5 Ahon taika, 3 Adventure, 4. pari 10 Tuli piippu, 8 Tuiskuta, 15. rata 11 Siporin Santtu. Kaarrutaan etusuoralle ja 1 Vilviri on johtanut juoksun jokaista metriä. 7 Carmen Niina on aivan johtava rinnalla ja tälle 2300 metriä ravataan aikaan 32.0. 32. puolikas vauhti siis kiristyy toisella puolikkaalla. Nyt 3. kierto on 3 Adventure. Siellä on toisena 3. radalla 11 Siporin Santtu ja 12 Into Iivari myöskin 3. kohti kärkeä. 900 metriä tallikaarteesta matkaa maaliin ja kärkipaikalla jatkaa numero 1 Vilviiri. 7 Carmen Niina seuraa johtavaa, 4 Aarteen etsiä johtavan takana, 2 Ukkosen Jymy toisessa ulkona. Sitä kertaa 3. 3 Adventure, tämän takana kirissä 11 Siporin Santtu, 3. ulkona 8 Tuiskuta, sisärataa 3. 5 Ahon taika, 4. ulkona 10 Tuli piippu, 11 Siporin Santtu siis myös 3. ja sen takana 12 Into Iivari ja 6 Varoitus myöskin 3. kierrossa porukan hännillä ja 3. puolikas aikaan 28,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 3 rinnan mennään. 1 Vilviiri, 7 Carmen Niina, 3 Adventure, tämän takana vaanii 11 Siporin Santtu. 4 Arteen etsiä johtavan takana, Kiritila ei kuitenkaan ole, kuin ole myöskään numero 2 Ukkosen Jymy. 400 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa 1 Vilviiri, sitkeä on sen rinnalla 7 Carmen Niina, pitkää kirjaa tekee 3 Adventure, jonka takana edelleen vaanii 11 Siporin Santtu ja kääntää nyt kiriin 4, kun 250 metriä matkaa maaliin. 4 rinnan kaarrutaan loppusuoralle. 1 Vilviri, 7 Carmen Niina, 3 Adventure, 11 Siporin Santtu, joka on hyvässä vauhdissa. Runsaat 100 metriä matkaa maaliin. 11 Siporin Santtu siirtyy kärkeen. Hyvin kirii myös 12 Into Iivari aivan ulkoa. Sen sisäpuolella 3 Adventure, Into Iivari. 2. ykkösenä 11 Siporin Santtu ja jälleen Tapio Perttunen. Päätöspuolikas 26.5. Kolmannen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 11 Siporin Santtu, Pio Perttunen.
Termidas Vetin nimikkoloimen Ylleen saa lähdön 3 voittaja numerolla 11 kilpailut Siporin Santtu. Hevosen on kasvattanut Paavo Heikkilä. Santun keilakaverit omistaa. Heikki Kalenius valmentaa ja Tapio Perttunen ohjasti voiton. Oikein lämpimät onnittelut. Voittoaika 29.1. Voittajaseremonia paikalla onnittelemassa Termidaksesta Susanna Laajava. Superlauantain ykköshahmo täällä Vermossa on Tapio Perttunen, joka on ohjastanut nyt jo 2 voittoa. Ensimmäinen tuli Bilettäjällä ja sitten toinen Siporin Santulla tässä ravien 3. lähdössä. Termidas Vetin nimikko lähdössä ja se tuleekin väkevän kirin päätteeksi. Siporin Santtu vyöryy ulkokautta tämän vuoden 4. voittoonsa ja koko uralla jo 11 ykkössija. Onneksi olkoon Tapio Perttunen taas kerran. Kiitos, täällä on kiva käydä. On varmasti. Heikki Kalenius valmentaa hevosta. Käytkö sinä hiittaamassa sitä silloin tällöin? No joo, se kävi keskiviikkona meille, että se on siinä lähellä Panikennäkymisen päässä tämä hevonen asustaa ja mä kävin sitä, tai se kävi meillä keskiviikkona. Nimittäin tuo Suokkaan Jukka, joka ilmeisesti osakkaana tässä, niin olikohan twiitannut, että ei ollut hyvän tuntunut ollut tässä sinun keskiviikkoajossasi? No joo, ei se ollut, että ne meni tuon Bilettäjän kanssa siinä samat treenit nimenomaan ja tämä väsyy ja Bilettäjä jakso paljon paremmin ja arvelin, että on paljon kovemmassa lähdössä, että saa nähdä miten käy, mutta tämä on tosi lahjakas hevonen ja se antaa hyvin paljon anteeksi, kun hyvästä hevosta kysymys, kun vaan ravia päässään ja pysyy rauhallisena. Aivan, mutta 3 päivässä kuitenkin huonosta kenraaliharjoituksesta voittajaksi. Miten se temppu tehdään? No ei siinä tietenkään mitään, niin kuin mainittiin, että aina on hevonen kysymyksessä. Eli pitää olla perushyvä hevonen, että semmoisilla on aina mahdollisuuksia, vaikka parhaimmillaankaan ne pystyy. Ja sitten keskiviikkona tuli paikat auki, että varmasti tänä päivänä olisi ollut sama reeni, jos olisi tehty, niin se olisi ollut jopa puolta helpompaa, koska tämä hevonen kotona kävelee, menee vaan kävelyreenissä, että sillä aita just juoksua juuri. Eikä ollenkaan silloin sen takia, koska se vähän painaakin, on pikkusen vaikea hevonen muutenkin, että sen takia tuommoinen auttaa tuommoinen hitia. Hieno kirja. Oikein hieno kirja oli ja voitto oli helppo ja varma. Aivan. No Santulla ikää nyt 8 vuotta, naukkaa vaan klökiä siihen väliin, eikö muuten hyvä? Mahdottoman hyvä. Mä ajattelinkin, että pääsis uudestaan tänne, kun on niin hyvä tämä. Joo, siinä lisää motivaatiota kuskelle. Täällä on tosi hyvää glögiä ja kannattaa lähdön jälkeen tulla voittajaseremonia ohi. Millaisena näet ruunan tulevaisuuden? Kyllä mä näen sen hyvänä, että tällä on ollut jonkun verran jalkavaikeuksia, että jaloissa sanomista vähän, että toisessa etujalassa, että jos se vain pysyy niin kuin priimana, niin tässä on hyvin paljon hyvää tässä hevossa, että on hyvä juoksupää, että vaikka tämä on hieman vaikea, joskus saattaa olla joskus vähän toimimatonkin, mutta se taas paikkaa sillä yrityksellä ja sillä, että se tulee loppuun asti, jos vaan jaksaa. No niin, Seinäjoen 4. lähtö lähdetään ihan kohta seuraamaan, mutta Tapsa, anna vielä joku tipsi loppulähdön ajokeesta. Millä aiot pärjätä? No, vähän vaikea tässä on sanoa, mutta että uskoisin ainakin, että Amperille on aika hyvä lähtörata, että siinä on kyllä hyvät mahdollisuudet. Keulaa ja kukat? Yritetään. Loistavaa. Ampriel 7.5 avaukseen. Muistakaa tämä mies. Hän on Tapio Perttunen. Tänään jo 2 voittoa ja 3. jahtaamaan sitten Amprielin kanssa ravien 5. lähdössä. Ja seuraavaksi siirrytään Seinäjoen 4. lähdön pariin. 30. Viisitoista. 15.